jos joku vastaa sinulle, tai anteeksi, vastaa, ehkä vähän väsynyt tänään, voitte, jos muistatte siinä, jos huomaa muuten erityisesti, että kylläpä se Miska on vähän väsynyt, niin ehkä rukoilkaa minun puolesta. Helposti ajatukset vähän ja sanat menee sekaisin. Mutta jos joku kysyy sinulta kysymyksen, että sattuu tietämään, että sinä olet kristitty ja sinä luet Raamattua, käyt jopa seurakunnalla usein ja kuulet Raamattua saarnattavan ja olet kiinnostunut tästä Raamatusta, niin kerropa nyt minulle, mistä se Raamattu oikein kertoo? Mikä on se Raamatun niin kuin aihe tai mikä se oikein niin kuin on? Mistä se kertoo? Miten sinä lähtisit vastaamaan, varsinkin niin kuin lyhyesti ja ytimekkäästi, miten vastaisit kysymykseen, että mistä Raamattu kertoo? Varmaan tulisi melkein jokaisella meillä mieleen, että no, se kertoo Jumalasta ja se olisi hyvä vastaus. Se kertoo Jumalasta. Tai tämä klassikko, niin kuin jos kysytään pyhäkoululapsilta, joku, mikä tahansa kysymys, lapsi ei ehkä kuunnellut kysymystä ollenkaan ja sitten, että nyt pitäisi vastata, niin hyvä veikkaus on, että Jeesus. Jeesus on varmaan vastaus aika moneen kysymykseen pyhäkoulussa. Ja se on totta. Jeesus on se, josta Raamattu kertoo ja olisi ehdottoman hyvä vastaus sanoa, että se on Jumalasta, se on Jeesuksesta, se on miten voimme tuntea Jumalan ja näin. Mutta jos sitten vähän enemmän niin kuin tarkemmin, että no millä tavalla ja mitä siihen niin kuin liittyy, miten sinä kiteyttäisit tätä aihetta, että mistä Raamattu kertoo, niin kuin alusta loppuun asti. Minä uskon, että paras tapa vastata tähän kysymykseen, näin niin kuin tosi lyhyellä tavalla ja sitten avata ja selittää, mitä se tarkoittaa ja miten, ja kertoa siis vähän enemmän kuin vain Jumala tai niin kuin Jeesus, mutta millä tavalla ja miten se liittyy, niin uskon, että teema siitä, että se kertoo Jumalan valtakunnasta, eli Jumalan valtakunta, valtakuntateema, kuningaskuntateema, nimenomaan Jumalan valtakunta on Raamatun kertomus alusta loppuun ja siihen liittyy eri aspekteja, mutta tämä niin kuin tämmöisenä pääteemana näin poispäin. Siihen sisältyy kaikki se, että totta kai se on Jumala, mitä Jumala tekee, Jumalan kunnia. Toinen vastaus voisi olla, että se on pelastus tai näin, että Jumalan kunnia on Raamatun pääteema. Kyllä ja totta, mutta millä tavalla ja miten se ilmenee? Jumalan valtakunta. Jumalan valtakunta. Ja haluan tänään, me otetaan vähän taukoa tänään ja ainakin yksi sunnuntai vielä, katsotaan montako. Mä haluan pitää vähän taukoa meidän ensimmäisen Mooseksen kirjan saarnasarjasta ja tänään tästä Jumalan valtakunta teemaa ja sitten mä haluan myös käsitellä tiettyjä asioita liittyen, ei niin paljon vielä tänään, mutta tulevissa joissain saarnoissa, katsotaan miten menee, mutta liittyen niin sanottuun eskatologiaan lopun aikoihin, jota mä en malta odottaa siihen, että mä pääsen, jo monet teistä tietää, että mä saarnaan ilmestyskirjaa tai ihan alkua siinä englanniksi, ja on yksi erityinen saarna, minkä mä haluan, koen erittäin tärkeäksi, jota mä en ole vielä saarnannut kummassakaan, jonka mä haluan myös suomeksi saarnata, enkä odottaa niin kauan, kunnes mä pääsen Mooseksen kirjan läpi. Mutta en vähän niin kuin johdantona siihen, ja mä oon saarnannut tästä aiheesta aikaisemminkin, mutta melkein kukaan täällä ei ole ollut silloin. Ja tämä on mun mielestä niin tärkeä aihe, ja tämä myös liittyy siihen, mitä me katsoimme tässä niin kuin pääsiäisen tapahtumia, ja liittyy siihen ajankohtaan, missä me nyt elämme, siis tähän vuoden aikaan. Tämä kysymys Jumalan valtakunnasta, mihinkä nyt viittaan? No viittaan siihen, että me tässä vuoden ajassa nyt me elämme niitä päiviä, sitä niin kuin aikaa, jota Jeesus vietti ylösnousemuksensa jälkeen ja hän ilmestyi, niin kuin me katsottiin siinä yhdessä saarnassa pari viikkoa sitten, Jeesus ilmestyi opetuslapsilleen 40 päivän aikana ja me katsoimme Jeesuksen kuolemaa ja ylösnousemuksen tärkeyttä. Ja katsomme, että kuinka niin kuin
tärkeä aihe, se on monesta osalta, ja käsittelimme myös sitä, että sitä 40 päivää, että miksi niin pitkään ja näin. Mutta tänään haluan lähteä tästä liikkeelle liittyen tähän, mitä Jeesus silloin opetti, mistä hän puhui. Mistä hän puhui? Mikä oli se aihe, jota hän käsitteli opetuslastensa kanssa, erityisesti juuri silloin ne 40 päivää? Ja miten tämä sitten tulisi liittyä meidän niin kuin kokonaisvaltaiseen Raamatun ymmärrykseen ihan niin kuin Mooseksen kirjasta asti ja ilmestyskirjaan asti ja kaikki siltä väliltä. Eli tämä on minun pyrkimys parhaani mukaan kiteyttää ja vastata siihen kysymykseen, että mikä on se niin kuin Raamatun punainen lanka, se teema, joka sitoo sen kaiken niin kuin yhteen ja mitkä on semmoiset tietyt pointit ja etapit siinä välissä aina ensimmäistä Mooseksen kirjasta ilmestyskirjaan asti. Lähdetään liikkeelle siitä, että palataan siihen apostolien tekojen ensimmäiseen lukuun, jossa Luukas kertoo meille niistä tapahtumista, mitä tapahtui Jeesuksen ylösnousemuksen jälkeen. Ja hän oli tosiaan ja ilmestyi apostoleille 40 päivän aikana. Ja ne 40 päivää ei ole vieläkään niin kuin tässä. No, te, jotka osaatte laskea, muistatte, että koska oli se ylösnousemus sunnuntai, niin ei ole, me ollaan vielä siinä ajassa. Että jos niin kuin oikeasti olisi tähän aikaan, tai siis jos me elettäisiin sitä aikaa, mitä ne apostolit silloin elivät, niin he näkivät Jeesuksen monta sunnuntaita sitten, silloin ensimmäistä kertaa ylösnouseena, ja säännöllisin väliajan Jeesus ilmestyi heille, ja hän vietti sen koko 40 päivää. Ja hän ei ainoastaan ilmestynyt heille, vaikka katsoimme sitä teemaa, kuinka tärkeä se on, että näkivät ja jopa koskettelivat hänen fyysistä ruumistaan, ja ymmärsivät, että hän ei ole vain joku henkiolento tai muuta, vaan fyysinen ihmisen poika ylösnouseessa ruumiissa, niin hän myös opetti heitä. Hän opetti heitä. Ja tähän vastaa meillä nyt apostolien teot luku 1, jae 1, lukee näin. Edellisen kertomukseni, arvoisa Teofilos, kirjoitin kaikesta, mitä Jeesus alkoi tehdä ja opettaa aina siihen päivään asti, jona hänet otettiin ylös. Sen jälkeen, kun hän Pyhän Hengen kautta oli antanut käskynsä valitsemilleen apostoleille. Heille hän myös kärsimisensä jälkeen monin kiistattomin todistein osoitti elävänsä, näyttäytyen heille 40 päivän aikana ja puhuen Jumalan valtakunnasta. Kun hän oli yhdessä heidän kanssaan, hän käski heitä sanoen, älkää lähtekö Jerusalemista, vaan odottakaa sitä, minkä Isä on luvannut ja minkä olette minulta kuulleet. Johannes kastoi vedellä, mutta teidät kastetaan Pyhässä Hengessä pian näiden päivien jälkeen. Silloin ne, jotka olivat koolla, kysyivät Jeesukselta, Herra, tänä aikanako sinä palautat ennalleen Israelin valtakunnan? Hän sanoi heille, ei teidän asianne ole tietää aikoja eikä hetkiä, jotka Isä oman valtansa nojalla on asettanut. Mutta te saatte voiman, kun Pyhä Henki tulee teidän päällenne, ja te tulette olemaan minun todistajani sekä Jerusalemissa että koko Juudeassa, Samariassa ja aina maan ääriin saakka. Kun Jeesus oli tämän sanonut, hänet otettiin ylös heidän nähtensä, ja pilvi vei hänet pois heidän näkyvistään. Ja kun he hänen etääntyessään yhä katselivat taivaalle, heidän luonaan seisoi yhtäkkiä kaksi miestä, yllään valkoiset vaatteet. Nämä sanoivat,
Galilean miehet, mitä te seisotte katselemassa taivaalle? Tämä Jeesus, joka otettiin luotanne taivaaseen, tulee takaisin samalla tavoin kuin näitte hänen taivaaseen menevän. Silloin he palasivat Jerusalemiin vuorelta, jota kutsutaan Öljymäeksi ja joka on lähellä Jerusalemia sapatin matkan päässä. Sinne tultuaan he menivät siihen yläkerran huoneeseen, jossa heidän oli tapana kokoontua, niin Pietari kuin myös Johannes, Jaakob, Andreas, Filippos, Tuomas, Bartolomeus, Matteus ja Jaakob, Alfeuksen poika, Simon kiivailija ja Juudas, Jaakobin poika. He kaikki pysyivät yksimielisesti rukouksessa yhdessä naisten kanssa sekä Jeesuksen äidin, Marian ja Jeesuksen veljen kanssa. Ja sitten jatkuu. Luukas siis kertoo meille tässä ja antaa hyvän kiteytyksen siitä, että Jeesus ilmestyi apostoleille 40 päivän aikana. Mistä Jeesus puhui? Mikä oli tärkein asia ilmeisesti Herralle, Jeesukselle, Kristukselle? Mistä hän puhui? Ja tässä meille kiteytetään. Hän puhui Jumalan valtakunnasta. Mitä se tarkoittaa? Jos me kristitytkin käytetään, siis tämähän on niin kuin osa kristillistä sanavarastoa. Jumalan valtakunta. Jumalan valtakunta. Jumalan valtakunnan hyväksi, Jumalan valtakunnan rakentaminen, Jumalan valtakuntaan kuuluminen, Jumalan valtakuntaan uskominen, Jumalan valtakuntaa odottaminen, Jumalan valtakunnan puolesta rukoileminen, näin poispäin. Ja suuri osa niistä on hyviä ja oikeita tapoja puhua ja käyttää tästä. Mutta samaan aikaan, niin kuin usein tapahtuu monissa asioissa, kun joku asia on sellainen niin, niin perusjuttu ja siitä puhutaan, niin sitten siitä helposti tulee semmoinen asia, että niin no, tiedetäänkö me oikeasti, mistä me puhutaan, vai onko tämä vaan tällaista vähän niin kuin lingoa niin sanotusti. Tämä on tämmöistä sanahelinää, jota kukaan ei uskalla enää jossain vaiheessa, niin, että mitä me nyt tarkoitetaan itse asiassa, kun me sanotaan näin. Mitä me oikein tarkoitetaan tällä? Koska sitten, no eikö sä tiedä, vaikka se on vähän niin kuin, että esimerkiksi kukaan oikein tiedä sitten loppujen lopuksi. Mitä tarkoittaa, että Jeesus puhui heille Jumalan valtakunnasta? Tarkoittaako se pelkästään, että Jeesus puhui heille hengellisistä asioista? Vaikka Jeesus tietysti puhui heille jopa aamiaisen tekemistä ja kalan syömisestä ja muusta, niin kuin me ollaan nähty ulosnousuisessa ruumissaan. Mutta Jumalan valtakunnassa, tarkoittaako se, että hän puhui vain asioita, jotka oli hengellisiä ja niin kuin that's it, että sitä se tarkoittaa. Eli tämä voisi niin kuin kääntää, jos niin kuin vapaasti kääntäisi, ei tekstiä voi kääntää, mutta jos niin kuin sen idean kääntäisi täysin vapaasti, niin olisi, että Jeesus puhui heille hengellisiä totuuksia. Onko se, mitä tämä tarkoittaa vai onko tämä vähän niin kuin tarkempaa? Sanoisin, että se on tarkempaa. Totta kai hengellisiä totuuksia, mutta Jumalan valtakunnasta. Ja huomaa myös, mikä on heidän kysymys heti jälkeen. Ja nyt semmoinen muistutus tässä, mä oon tämän usein kertaan sanonut, mutta sanon taas. Se on niin tärkeä. Jeesuksen Kristuksen valitsemat apostolit mokas moneen kertaan, niin kuin me ollaan nähty. He mokas pahasti, Pietari kieltää Jeesuksen ja näin poispäin. Ja kaikki he on ihan niin kuin me katsottiin silloin liittyen hänen ylösnousemukseen ihan masentuneina ja näin. Vaikka he olisi pitänyt tietää se, että Jeesus nousee kolmantena päivänä niin kuin Jeesus oli sanonut. Heidän silmänsä olivat siis sokeat monelle hengelliselle totuukselle ja kaikki tämä. He niin kuin mokasivat, he eivät olleet malliesimerkkejä monella tavalla. Mutta nyt tilanne tässä on eri. Me ollaan luettu Luukaksen evankeliumin lopussa ja näin muistaakseni siellä, mutta kuitenkin voitte katsoa evankeliumista. Siis Jeesushan useassa tilanteessa hän avasi heidän silmät näkemään kirjoitukset. Heille on siis nyt annettu niin kuin yläluonnollista ymmärrystä Raamattuun. He ovat olleet nähneet ylösnouseen Jeesuksen. Ja ei ainoastaan, että he ovat nähneet ja koskeneet Jeesuksen, eikä ainoastaan, vaikka nämä mitä mahtavimpia asioita, se, että Jeesus on avannut heidän ymmärryksensä näkemään kirjoitukset, niin kuin tulisi ymmärtää. Niin sen lisäksi Jeesus on, mitä? Hän on puhunut heille
Jumalan valtakunnasta. Jeesus on käsitellyt valtakuntateemaa. Jeesus on opettanut heitä 40 päivän aikana ilmestyen heille valtakuntateemaa. Ja tämä on se, jos minä saisin valita yhden konferenssin, yhden raamattukouluun, niin kuin seminaari. Niin kuin meillä oli hieno aika Porvoossa viimeiset 2 päivää ja hyvää opetusta ja näin poispäin. Ja kaikkea tätä ja itse raamattukoulut käynyt ja muuta ja paljon hyvää oppinut. Mutta jos yksi, niin kuin se joskus kysytään, että saisit olla missä tahansa historian tilanteessa, nähdä vaikka kun joku suuri Aleksanteri vaikka tekee jotain päätöksiä tai sotia tai mitä tahansa, tavata joku Einsteinin tai mitä tahansa. Tietysti haluaisin tavata Herran Jeesuksen Kristuksen ja tulen tapaamaan hänet tulevaisuudessa kasvoista kasvoihin. Mutta jos saisin niin kuin yhden tilanteen, niin mä olisin halunnut olla mukana siinä ja kuulla, kun Jeesus Kristus puhuu ja opettaa hänen omilleen 40 päivän aikana Jumalan valtakunnasta. Mitä hän sanoi? Mitä hän tarkalleen opetti heitä siitä? Meillä on koko Raamattu tietysti ja Jeesus, niin kuin meille kerrotaan, Jeesus näytti, hän oliko se Emmauksen tiellä esimerkiksi kanssa, niin hän näytti Mooseksesta, kirjoituksista, vanhan testamentin kokonaisuudessaan näytti kaikki niitä asioita, mitä on hänestä kirjoitettu ja näin poispäin. Ja nyt tämä teema Jumalan valtakunnasta, niin hän olisi nostanut heille totuuksia kirjoituksista, ettekö te muista ja ymmärrä, ja varmaan antanut lisää tietoa myös ymmärryksi, niin kuin hän sitten meillä on loput vaan Uudessa testamentissa kerrottu myös ilmestyskirja, varsinkin sitten mukaan luettuna, mutta paljon myös sitä ennenkin, niin eri Jumalan antamia tietoa ja lupauksia liittyen myös tulevaisuudesta ja Jumalan valtakuntaan liittyen. Mutta tätä hän kuitenkin opetti, ja se, miksi mä painotin sitä, että meidän on tärkeää tietää tässä vaiheessa, että nämä apostolit eivät tässä vaiheessa enää vaella niin kuin silmät kiinni, vähän niin kuin hengellisesti sokkona, ja ei niin kuin tajua, että niin kuin, mitä kysymyksiä pitäisi kysyä, ja onpa typeriä aiheita tai jotain tällaista, vaan heidän silmänsä on avattu, heitä on opetettu Jumalan valtakunta teemasta, eli valtakunnasta on puhuttu. Valtakunnasta on puhuttu. Jumalan valtakunnasta nimenomaan. Ja mikä on heidän kysymys heti tässä, joka on yksi kysymys, jonka ne kysyy tämän jälkeen. Mikä ehkä kysyy siis monia kysymyksiä varmaan ja siinä aikana, kun Jeesus opetti heille. Mutta se, mikä meille on annettu tässä tekstissä, Jumalan sana kertoo meille, että kysymys, mikä heille tulee mieleen, liittyy valtakuntateemaan. Huomaatteko? Apostolien teot luku 1 ja 3. Jeesus on puhunut heille Jumalan valtakunnasta. Ja sitten sanoo, että pysykää täällä Jerusalemissa. Ja näin. Sitten heidän kysymys heti jakeessa 6 liittyy valtakuntaan. Ja heidän kysymys on, Herra, tänä aikanako? Nytkö? Tänä aikanako? Sinä palautat ennalleen Israelin valtakunnan. Israelin valtakunnan. Eli nämä apostolit, jonka Jeesus on opettanut ja jonka ymmärrys on avattu, niin he odottavat konkreettista valtakuntaa, joka jollain tavalla liittyy Israelin kansaan. Ja heidän kysymys on, että nytkö se tulee? Nytkö se tulee, Jeesus? Nytkö sinä palautat? Sinä oot se Daavidin poika. Sinä oot se, joka tulet hallitsemaan rautaisella valtikalla. Nytkö se alkaa? Jeesus ei sano, että ettekö te ole kuunnellut mua viimeiset 40 päivän aikana. Mä tiedän, että vanha testamentti lupaa tällaista valtakuntaa, että Messias on hallitseva ja siihen liittyy lupauksia Israelin kansakunnalle ja muuta. Mutta ei se nyt ole ihan niin, te olette väärin ymmärtänyt.
minun hengellinen hallintavalta alkaa tästä ja nyt, ja ei ole tulossa mitään konkreettista valtakuntaa, varsinkaan Israeliin, ja itse asiassa pakanat seurakuntana ovat jollain tavalla uusi Israel, ja Israelin kansakunnalla ei ole mitään merkitystä enää tulevaisuudessa, ettekö te ole kuunnellut, mitä minä olen opettanut teistä Jumalan valtakunnasta. Onpa typerä kysymys. Tämmöistä mitään Jeesus ei tietysti sano. Ja Jeesus ei ollut mikään pelkuri tai mielistelijä, niin kuin me tiedämme. Eli jos heillä olisi täysin niin kuin hakoteilla heidän ymmärrys, niin hän sanoo, siis pahimmassa tilanteessa hän sanoo, että saatana, mene niin kuin sivuun siitä. Ettekö se niin ymmärrä? Siis Jeesus kyllä toruu hänen omiaan ja korjaa heitä, jos on korjattavaa. Ja se myös kertoisi tietysti siitä, että eikö Jeesus osaa siis opettaa heille tästä valtakuntateemasta, jos heillä on näin niin kuin hakoteillä oleva kysymys. Mutta ilmeisesti heidän kysymyksissään ei ole mitään muuta ongelmaa kuin se, että hän sanoo, että ei ole teidän aikaan, ei asianne tietää koska. Odotus hyvä, kysymyskin ihan ok sillä tavalla, kunhan vaan tiedätte, että ei ole teidän aika tietää koska. Kyllä se tulee. Kyllä se tulee. Totta kai se tulee, kun Jumala on luvannut sen. Ja minä olen teille, siis hän on tässä opettanut heille teemasta ja koko vanha testamentti ja uusi testamentti myös opettaa liittyen tähän. Ja se on tuleva. Hän sanoi, ei ole teidän asianne tietää aikoja eikä hetkiä, jotka isä oman valtansa nojalla on asettanut. Ja sitten hän puhuu Pyhän Hengen tulemisesta ja olkaa te uskollisia siihen, mihinkä teidät on nyt kutsuttu. Se on se. Eikä hän muuta heitä niin kuin toru, että heillä on väärät odotukset. No, mitäköhän sitten Jeesus opetti heille liittyen Jumalan valtakunnasta? He tietysti tiesivät vanhan testamentin kirjoitukset. Eli siinä mielessä Jeesus hän ei lähde niin kuin puhtaalta pöydältä, niin kuin, että he eivät mitään tietäisi. Enemmänkin siinä oli varmaan just kysymys se, että he niin kuin ymmärsi ne oikein ne asiat, nyt ei osasi jäsentää ne asiat oikein ja oikea ymmärrys ja odotus myös tulevaisuudesta, joka selkeästi tässä oli, että odotus liittyen Israelin kansakuntana ja valtakuntaan liittyen, he halusivat tietää, että nytkö se tapahtuu. Mitä Jeesus olisi heille opettanut valtakunta teemasta? Olisin halunnut olla kuulemassa ja näkemässä juuri niitä keskusteluita ja muita. Minä haluan tässä saarnassa antaa minun niin kuin parhaan kiteytykseni siitä, että miten ensimmäistä Mooseksen kirjasta ilmestyskirjaan asti tämä valtakunta teema näkyy ja mitä se oikein tarkoittaa. Ja tämä on niin kuin järisyttävän iso teema ja mä pyrin tässä niin kiteyttämään, ja että se olisi niin kuin yhdessä tämmöisessä kompaktissa ja niin kuin tärkeimmät asiat, mutta tässä jää sanomatta vaikka mitä tietystikin. Semmoinen kirjasuositus, jonka mä olen aina silloin tämän maininnut, mutta ja mainitsen taas, suosittelen ehdottomasti tästä valtakuntateemasta, Jumalan kuningaskunta valtakuntateemasta, ikävä kyllä se on englanniksi saatavilla, minun entinen professori Dr. Michael Vlach, He Will Reign Forever, A Biblical Theology of the Kingdom of God. Se on todella, se on tuommoinen vähän paksumpi, mutta hyvin ja välillä ehkä voi tuntua jotenkin vähän akateemistyyliseltä, mutta sanoisin, että se on tosi helppolukuinen ja hyvä ja jossain määrin näkisin sen jopa hartauskirjallisuutena hyvällä tavalla ymmärtää. Siis ihan, sehän menee niin kuin Raamatun kaikki pääkohdat liittyen tähän teemaan. Ja hänen argumenttinsa on, niin kuin uskon minäkin, että Raamatun pääteema on Jumalan valtakunta. Ja se alkaa ensimmäisestä Mooseksen kirjasta ja se menee aina ilmestyskirjaan asti. No miten sitten kiteyttää tämä ajatus? Mitä tarkoitamme? No ensinnäkin sitten, että mitä on valtakunta? Mikä tahansa valtakunta? Mikä on valtakunta? Kuningaskunta. Se tarkoittaa sitä, unohtamatta nyt tässä, tai siis ei ottaen kantaa, että se on nimenomaan Jumalan valtakunta, mikä tahansa valtakunta. Valtakunta
teema-ajatus ja terminä liittyy valtaan, niin kuin suomeksi valta, ja sitten kunta, siis niin meillähän on kuntia ja muuta, mutta siis se liittyy jollain tavalla siihen, että on tietty paikka, jonka yli on valtaa, auktoriteettia. Ja se voi myös olla jossain määrin sitten, että se on enemmän, niin kuin, että ei ehkä niin aina niin kuin fyysiseen paikkaan liittyen, mutta kuitenkin valtaa ja hallintaa jonkin asian ja paikan ja tietyn, osan yli. Hallintavalta, valtakunta, kuningaskunta. Voit sanoa, että sinun kotisi on ehkä sinun valtakuntasi. Ja niin se jossain määrin onkin. Jos se on sinun koti, sinun asunto ja näin. Täällä määrään minä ja jälki on sen mukaista hyvään tai huonoon suuntaan. Se voi niin kuin, että kauheat läjät roskia siellä täällä. Niin se on hänen valtakuntansa. Valtakunta on siis sitä yksinkertaisuudessaan. Joku, jolla on valta jonkin tietyn alueen yli, hallintavalta. Sitten on tietysti, niin kuin, että kuningas hallitsee jonkun maan yli tai näin poispäin. Tätä tarkoittaa valtakunta. Jumala on kaiken luoja ja hän on kuningasten kuningas ja herrojen herra. Ja isossa mittakaavassa siis kaikkihan on Jumalan valtakuntaa. Ei ole mitään, joka on jotenkin Jumalan käsien ulottumissa tai jotenkin, että se ei kuulu Jumalan auktoriteetin alaisuuteen, koska hän on kaiken luonut. Hän on kaiken luoja, ei ole olemassa mitään, jota hän ei olisi luonut. Kaikki kuuluu Jumalan hallintavallan alaisuuteen, hänen kuninkuuden alaisuuteen. Ja siinä mielessä, tässä niin kuin universaalissa mielessä, Jumala on aina ollut ja tulee aina olemaan ja on tällä hetkellä maailmankaikkeuden kuningas ja yli kaiken. Mukaan lukien saatana ja hänen demoninsa ja kaikki pimeyden voimat ja kaikki. Kaikki on hänen alaisuudessaan, koska hän on Jumala. Hän on Jumala. Tämä on meidän tärkeää ymmärtää ja siinä mielessä tietysti Jeesus on Jumalan poika. Hän on kolminaisuuden toinen persona. Siinä mielessä Jeesus on aina ollut ja tulee aina olemaan ja siinä mielessä hallitseeko Jeesus Kristus tällä hetkellä kuningasten kuninkaana ja Herran Herran? Kyllä, koska hän on Jumala. Hän hallitsee. Kyllä. Mutta tarkoittaako se sitä, että hän hallitsee tietyllä tavalla Messiaana, sinä Daavidin poikana, ja että ei ole tulevaa valtakuntaa, jossa se hänen hallintavalta nimenomaan näkyy erityisellä tavalla. Hän ottaa sen, hän rupeaa käyttämään sitä valtaa, mikä hänellä on. Mä sanoin, että nimenomaan me odotetaan sitä päivää. Itse asiassa tuo laulu, mikä mä katsoin sitä, kun tuossa laulettiin, niin mitä me laulettiin? Tuo virsi 162. Kristus kuningas, kaikki valtias. Joudu voittoon vie ja valta. Odotas nyt, mä luen tämän vissiin väärin. Mulla menee näin sekaisin. Mutta tuossa vielä tuo, että vielä tuskan maa kaipaa odottaa. Vielä tuskan maa kaipaa odottaa. Joudu voittoon vie ja valtakuntasi. Tämä valtakunnan tuleminen, nyt mulla kyllä meni vähän, voitte katsoa, suosittelen, mutta kuitenkin teemana, pointtina tässä, että tämä niin kuin pimeys tällä hetkellä, Kristus on kuningas, mutta samaan aikaan me odotamme, milloin valta suuruutesi kirkastat. Milloin valta suuruutesi kirkastat. Kristus on aina kuningasten kuningas, herrojen herra, ja hän hallitsee siinä aspektista, totta kai, koska hän on Jumala, mutta samaan aikaan hän opetti meitä rukoilemaan, että Isä, tulkoon sinun valtakuntasi maan päällä niin kuin taivaassa, ja tapahtukoon sinun tahtosi. Valtakunta
teema ei siis ole pelkästään sitä, että Jumala hallitsee yli kaiken. Se liittyy siihen, kyllä. Mutta valtakuntateema on Raamatussa vielä niin kuin tarkempi teema melkein kaikissa niissä kohdissa. Ja puhutaan jostain, joka luvataan ja liittyy Jumalan suunnitelmaan ja joka on vielä tulevaisuudessa ja ei ole vielä saanut täyttymystään, vaan me odotamme sitä, me rukoilemme sen tulemisen puolesta. Se kaikki lähtee liikkeelle ensimmäisestä Mooseksen kirjasta, niin kuin käytännössä kaikki lähtee liikkeelle. Ja kiteytä, mulla on niin kuin 5 pointtia tässä liittyen valtakuntateemaan Raamatussa. Ensimmäinen on valtakunnan käsky. Toinen on valtakunnan epäonnistuminen. Kolmas on valtakunnan julistus. Neljäs on valtakunnan pääsy. Pääsy siihen valtakuntaan. Ja viimeinen, sitten 5, valtakunnan tuleminen. Mikä on tämä valtakunnan käsky, mihinkä minä nyt viittaan? No se on se, mikä on Raamatun ihan alussa, liittyy Jumalan käskyyn ihmiselle ja Jumalan tarkoitukseen maaplaneetalle ihmiselle siinä. Tämä on tämä kuuluisa paikka, johon usein viittaan ja viittaan nytkin ja luen lyhyesti. Ensimmäinen Mooseksen kirja, luku 1, jae 26. Jumala luo ihmisen omaksi kuvakseen ja lukee näin. Hän on siis Jumala, Jumala on luonut tässä nyt tietyn tilan, joka on maailmankaikkeus. Sitä ennen kuin Jumala on aina ollut, hän on aina ollut ja hän hallitsee. Hän on, kukaan ei ole ikinä häntä tehnyt, mutta nyt hän on luonut tämän todellisuuden, maa, planeetan ja kaikki tähdet ja kaikki siihen liittyen. Ja sitten sille planeetalle kasveja, eläimiä ja sitten hän luo omaksi kuvakseen ihmisen. Ensimmäinen Mooseksen kirja luku 1 ja 26. Jumala sanoi, tehkäämme ihminen kuvaksemme, kaltaiseksemme ja hallitkoon hän meren kaloja, taivaan lintuja ja koko maata sekä kaikkia maan päällä liikkuvia isoja ja pieniä eläimiä. Niin Jumala loi ihmisen omaksi kuvakseen. Jumalan kuvaksi hän loi hänet mieheksi ja naiseksi hän loi heidät. Jumala siunasi heidät ja sanoi, olkaa hedelmälliset, lisääntykää, täyttäkää maa ja ottakaa se valtaanne. Teidän vallassanne ovat meren kalat, taivaan linnut ja kaikki maan päällä liikkuvat eläimet. Ja sitten hän jatkaa siinä. Huomaa, Jumala on luonut paikan. Nyt hän luo sinne omat edustajansa, hänen kuvansa. Ihminen on ainut, joka on luonut Jumalan kuvaksi. Ja jos Jumala on maailmankaikkeuden kuningas, niin kuin hän on kuningasten kuningas, hän hallitsee kaiken. Ja nyt hän tekee kuvia itsestään, jota ihminen on, kuva Jumalasta. Ja hän nyt sanoo, ei vaan, että hän tekee kuvaksi, vaan hän nimenomaan sanoo, että kaikki tämä muu on teidän vallassanne. Valta, valta. On luotu valtakunta ja nyt on luotu kuningas, pikkukuningas niin sanotusti. Ei kuningasten kuningas, ei ihminen, vaan Jumala on. Mutta hänen kuvaksiin on luotu siis ihminen, on luotu hallitsemaan tätä Jumalan luomaa todellisuutta, mihinkä hänet on asetettu. Kaikki se, mikä siinä on. Ja ottakaa se valtaanne. Hallitkaa. Tämä on siis valtakunnan käsky. Tämä on se, tämä tapahtui ennen syntiin lankeamusta. Tämä on se, mitä usein kutsutaan luomismandaatiksi tai kulttuurillinen käsky, kulttuurillinen mandaatti ja näin poispäin. Tämä on, mikä ihminen on luotu tähän kontekstiin. Tämä se on. Tästä lähtee tämä tematiikka siis valtakunnasta. On tietty alue. Siinä se erityisesti Edenin puutarha, Edenissä se puutarha tästä. No me tiedämme kaikki, että miten siinä sitten menee. Ikävä kyllä, projekti menee niin kuin aika nopeasti, niin kuin menee mönkään. Valtakunnan epäonnistuminen. Valtakunnan epäonnistuminen, näin niin kuin aika laimeesti sanottuna epäonnistuminen, siis katastrofaalinen kapina maailmankaikkeuden luojaa kohtaan, jonka seurauksia me vielä tänään, tänä päivänä niin kuin
se, että me ollaan kipeänä tai ihminen kuolee tai syöpää tai on vihaa ja tappelua ja aviorikoksia ja vääryyttä ja vihaa ja jumalanpilkkaa ja kaikki tämä, niin se synti tulee maailmaan ja syntiin lankeamus, se kapina kuningasten kuningasta kohtaan. Ne Jumalan kuvat, Aatami ja Eeva, nyt kapinoivat heidän luojaansa kohtaan ja me heidän jälkeläisinään ollaan jatkettu sitä kapinaa tavalla tai toisella. Valtakunta siis epäonnistui. Ensimmäinen Mooseksen kirja 3 meille kerrotaan tästä syntiin lankeamuksesta. Ja en nyt lue sitä kaikkea, mutta heidät otetaan pois paratiisista ja näin. Silti tämän jälkeen luvussa 9 ensimmäinen Mooseksen kirja Jumala tekee sitten myöhemmin liiton Noan kanssa ja Jumala sanoo niitä samoja asioita, mitä hän sanoi siinä alkuperäisessä käskyssä. Eli jopa syntiin lankeneessa maailmassa jatkuu silti tämä valtakunnan käsky, tämä luomismandaatti. Ensimmäinen Mooseksen kirja luku 9 jae 1. Jumala siunasi Noan ja hänen poikansa ja sanoi heille, olkaa hedelmällistä, lisääntykää, täyttäkää maa. Kaikki maan eläimet, taivaan linnut, kaikki maassa matelevat ja meren kalat pelkäävät ja säikkyvät teitä. Ne on annettu teidän valtaanne. Ja näin poispäin. Sitten siinä on muutoksia, että nyt voitte syödä lihaa, mutta et verta ja näin poispäin. Sitten kuolemantuomio tulee siinä ja näin. Mutta kuitenkin tämä perusidea tästä niin kuin valtakunnasta ja ihmisyyden käskystä jatkuu. Ja psalmi 8 on muuten hyvä kanssalainen kiteytys siitä liittyen niin kuin ihmisen tehtävästä ja näin poispäin. Se jatkuu. Ja loppuraamattu, ensimmäisen Mooseksen 3 luvun jälkeen loppuraamattu, näin niin kuin oikein, jos kiteytetään oikein yksinkertaisesti, niin kiteytetään, että se on kertomusta siitä, kuinka kaikki mokaa se. Kaikki mokaa. Joskus kun luet niin vanhaa testamenttia, kaikkien näiden Israelin kansan niin johtajia, tuomarien kirjaa tai näitä kaikkia kuninkaita ja muuta, ja taas. Onpa masentavaa lukemista, taas. Mitä ne taas tekee? Sitten välillä, okei, toi teki jotain hyvää, taas meni. Ja niin kuin se on tällaista näin. Ne mokaa jatkuvasti. Ja se painottaa meille juuri sitä, että ne mokaa jatkuvasti. Ja kun me katsomme omaa elämäämme, niin jos olemme rehellisiä, me tiedämme, että niin mokaamme mekin. Koko Raamattu on siis vanha testamentin loppu, kertoo sitä, että kuinka kansa ja kuninkaat ja yksilöt tavalla tai toisella jatkuvasti epäonnistuvat. Ja samaan aikaan se on kertomus siinä, kuinka kaiken sen epäonnistumisen keskellä tämä uskollinen kuningasten kuningas antaa lupauksia ja sitoo sitä hänen kertomustaan ja kertoo ja lupaa, että on tuleva se naisen siemen, joka on polkeva käärmeenpään rikki. Hän on oleva Abrahamin jälkeläinen, hän on oleva Jaakobin jälkeläinen, hän on oleva Juudan sukukunnasta, mitä ilmestyskirja sanoi, josta aamulla katsottiin englanninkielisessä kokouksessa. Kuka Jeesus Kristus on? Hän on Juudan leijona, Juudan jalopeura. Hän on Daavidin poika. Hän on ihmisen poika. Hän on se luvattu. Hän on se, joka tulee ja hän on se toinen Aatami, niin kuin roomalaiskirjassa. Hän on se, joka sitten on lopulta tuleva ja asettava sen kaiken niin kuin se pitäisi olla. Ja hän on hallitseva. Hän on hallitseva rautaisella valtikalla jopa vihollistensa keskellä. Raamattu, siis kaikki mitä on, niin liittyy tähän Jumalan valtakunta teemaan. Ja odotuksena se tuleva Jumalan valtakunta, että se tulisi ja se odotus siitä. Miten kun Uusi testamentti alkaa, miten se alkaa? Ja kun Jeesus aloittaa palvelustehtävänsä ja ennen kuin Jeesus aloittaa palvelustehtävänsä, niin mitä se suurin profeetta Jeesuksen mukaan, siis Johannes Kastaja, niin mitä hän sanoo ja saarnaa? Mikä on se teema? Mistä hän puhuu? Mihinkä hän viittaa? Matteuksen luku
Yksi kertoo meille heti, että Jeesus Kristus on Daavidin poika, Abrahamin poika, hänen sukuluettelo, näin poispäin. Siinä kerrotaan hänen syntymisestään. Hän on se Immanuel, Jumala, meidän kanssamme. Sitten luvussa 3, kun Johannes Kastaja saarnaa, Matteus 3 jae 2 kertoo meille näin. Johannes tuli ja saarnasi Juudean erämaassa ja hän sanoi, kääntykää, sillä taivasten valtakunta on tullut lähelle. Taivasten valtakunta on tullut lähelle. Se, mistä vanha testamentti jo opettaa ja lupaa, että on tuleva tämä luvattu Messias, Daavidin poika, Juudan leijona, Abrahamin siemen, jossa kaikki maan kansat saavat siunauksia ja kääntyvät hänen puoleen. Hän on tulossa. Hän on jo tullut tässä. Ja Johannes Kastaja on tullut, niin kuin toi heti seuraava jae. Juuri hänestä profeetta Jesaja puhuu sanoissaan, huutava ääni kuuluu erämaassa, valmistakaa Herralle tie, tehkää polut hänelle tasaiseksi. Valmistakaa Jahvelle tie, on tuo, mitä Jesajan siinä kohdassa lukee. Kuka on Jahve? Jeesus Kristus. Hän on nyt tullut. Mitä sitten Jeesus? Johannes sanoo näin, valtakunta on tullut lähelle. Tehkää parannus, kääntykää. Israelin kansalle hän tulee saarnaa tätä kääntymyksen sarmaa. Markuksen evankeliumi, katsotaan siinä lyhyesti. Markuksen evankeliumi, luku 1, jae 15. Markuksen evankeliumi, luku 1, jae 15. Jakeessa 14 lukee jo näin. Sen jälkeen, kun Johannes oli vangittu, Jeesus tuli Galileaan ja julisti Jumalan evankeliumia. Hän sanoi, aika on täyttynyt ja Jumalan valtakunta on tullut lähelle. Kääntykää ja uskokaa evankeliumi. Jumalan valtakunta on tullut lähelle. Kuningas on tullut. Se luvattu kuningas on tullut ja hän lupaa valtakunnan tuloa myös, mutta ehtona on heidän kääntymyksensä. Ja Raamattu useissa kohdissa sitoo tämän jollain tavalla sen, että Jumalan lupaukset liittyen kanssa tämän niin valtakunnan lopulliseen tuloon liittyy myös Israelin kansan vastaanottamiseen heidän Messiasta. Ja mä en missään nimessä usko, siis olkoon tämä selvä, jos on jollekin epäselvä. Mä en missään nimessä usko, että pakana kristit on jotenkin ottanut Israelin paikan ja Israel niin kuin kansakuntana ei ole niin kuin mitään, niin kuin, että se nyt vaan on mikä tahansa kansakunta. Mä uskon, että Jumalalla on suunnitelma Israelin kansakunnalle, siis Jaakobin jälkeläisiin. Minä en usko, että seurakuntaa, pakana seurakuntaa itse asiassa ikinä kutsutaan Raamatussa Israeliksi, vaan Israel on nimenomaan Jaakobin jälkeläisiä. Ja totinen Israel on pienempi osa siinä sisällä, siis todelliset israelilaiset uskovat. Ja uskon, että Jumalan lupaukset tulevat tapahtumaan kaikkien siihen liittyen. Tällä hetkellä tietysti siis Israelin kansakunta vaeltaa epäuskossa ja Jumalan pilkassa ja he ovat hylänneet Messiansa, niin kuin usein kohdissa eri vanhassa testamentissakin. Mutta Jumala tulee kyllä ajallaan täyttämään lupauksensa ja siihen liittyy myös tulevaisuudessa massa niin kuin herätys Israelin kansassa, niin kuin Paavali puhuu roomalaiskirjeessä, kun koko Israel on pelastunut. Mutta siis tässä, kun Uusi testamentti alkaa, niin se puhuu taivasten valtakunnasta, Jumalan valtakunnasta, eikä sitä selitetä sen enempää, että mikä se oikein sitten on. No koska sitä on selitetty koko vanhan testamentin ajan. Kyllä he tiesivät, mistä on kysymys. He tiesivät, että Daavidin jälkeläinen on tuleva ja hallitseva. Ja he olivat välillä siitä jopa tosi innoissaan. Miksi palmusunnuntoina ihmiset olivat, mitä ne huusivat? Siis pääsiäisen tilanteessa palmusunnuntaina, mitä ihmiset huusivat, jota mekin lauletaan tunnetussa laulussa. He huusivat Hosianna, Daavidin poika. Ja he olivat tosi innoissaan, että jes,
hän tulee ja hän tulee asettaa valtakuntansa. He tiesivät tiettyjä totuuksia vanhasta testamentista, vaikka he sitten monet niistä selkeästikään eivät kuitenkaan ole valmiita uskomaan siihen todelliseen Daavidin poikaan. He halusivat ne hyvät edut ilman todellista kääntymistä Daavidin pojan puoleen Jeesuksen Kristukseen. Mutta valtakuntateema, ja uskon, että se mikä vanha testamentti määrittelee valtakuntana konkreettisena Daavidin pojan hallintavaltana yli koko maan ja kansakuntien, mä en usko, että Uusi testamentti jotenkin täysin uudelleen määrittelee sen ja jotain täysin jotain muuta. Mä uskon, että Jumalan kertomus alusta loppuun on yhteneväinen ja siinä on jatkumoa, ei jotenkin, että se on jotenkin kaikki nyt vaan jotain hengellistä ja ennen se oli konkreettista. Vaan se jatkuu samana ja näin näkisin, että Jeesus ja Johannes Kastaja ja koko Uusi testamentti olettaa ymmärryksen vanhasta testamentista valtakunnasta. Se ero nyt sitten siinä on kans, tai se, minkä juutalaiset vaikka ymmärsivät monia asioita oikein ja huusivat jopa Hosianna Daavidin poikaa, niin jos he hylkäävät tämän Daavidin pojan Jeesuksen Kristuksen, niin heillä ei ole mitään pääsyä tähän valtakuntaan. Jeesus sanoi Johanneksen evankeliumissa luku 3 jae 3, Jeesus vastasi ja sanoi hänelle: "Totisesti, totisesti minä sanon sinulle, joka ei synny uudesti ylhäältä, se ei voi edes nähdä Jumalan valtakuntaa." Eli pääsy tähän valtakuntaan, kun ollaan nähty valtakunnan käsky, valtakunnan epäonnistuminen, valtakunnan julistus, tietysti läpi vanhan testamentin, mutta tässä erityisesti myös Johannes Kastaja ja Jeesus, niin valtakunnan pääsy, valtakunnan kansalaiseksi tuleminen tulee yksin Jeesuksessa, Kristuksessa. Uudesti syntymistä, usko hänen puoleen. Apostolien teossa esimerkiksi luku 3 ja 19, niin meille kerrotaan liittyen tähän parannukseen, Israelin kansan kanssa parannukseen, niin apostolien teot luku 3, Pietari siellä saarnaa. Ja hän saarnaa jakeessa 12, Israelin miehet, mitä te tätä ihmettelette ja miksi tuijutatte, Hän jatkaa tässä, mä hyppään vähän eteenpäin. Hän sanoi jakeessa 15, elämän ruhtinaan te tapoitte. Siis Israelin kansa, hän oli vastuussa siinä. Ja sitten tietysti roomalaiset ja kaikki muut. Ja niin olisimme mekin tehneet synnissämme, jos olisimme olleet siinä tilanteessa. Mutta hän siis puhuu nimenomaan Israelin miehille. Ja hän sanoo, elämän ruhtinaan te tapoitte, mutta Jumala herätti hänet kuolleista ja me olemme sen todistajia. Ja hän sitten sanoi heti jakeessa 16, uskomalla Jeesuksen nimeen on tämä mies, jonka te näette ja tunnette vahvistunut hänen nimensä kautta. Usko, jonka Jeesus vaikuttaa, on antanut hänelle täyden terveyden kaikkin teidän nähtenne. Ja nyt, veljet, eli Israelin miehet, veljet, minä tiedän, että te olette toimineet tietämättömyyttänne, samoin kuin teidän hallitusmiehennekin, mutta näin Jumala toteutti sen, minkä hän oli ennalta ilmoittanut kaikkien profeettojen suulla, hänen voideltunsa piti kärsiä. Tehkää siis parannus ja kääntykää, että teidän syntinne pyyhittäisiin pois. Okay? Nyt on sehän ymmärtää, että te olette tehnyt tämän ja te ette tajunnut oikein, mitä te teitte, mutta tämäkin oli Jumalan viisasta suunnitelmaa. Ja nyt tehkää parannus, että synnit pyhittäisi pois. Jae 20. Miksi? Ja että virvoituksen ajat tulisivat Herran kasvoista ja hän lähettäisi teille ennalta määrätyn voidellun Jeesuksen. Jeesus on tässä vaiheessa noussut ylös taivaaseen näin nyt, että hän on tuleva takaisin. Hän on tuleva takaisin. Tehkää parannus, niin virvoituksen ajat tulisivat takaisin ja Jeesus tulee takaisin. Taivaan, jae 21, taivaan oli määrä ottaa hänet luokseen niihin aikoihin asti, jolloin kaikki asetetaan kohdalleen. Tästä Jumala on puhunut ikiajoista asti pyhien profeettojensa suulla. Ja sitten hän jatkaa. On siis tuleva aika, jona Jumalan viisassa suunnitelmassa, niin kuin Jeesus sanoi, isän päättämän mukaan, mutta siihen tulee liittymään myös Israelin kansan kääntyminen kansakuntana. Ja siitä tulee seuraamaan virvoituksen ajat. Ja taivaan on määrä ottaa hänet, siis Jeesuksen, luokseen niihin aikoihin asti,
jolloin kaikki asetetaan kohdalleen. Tällä hetkellä Jeesus istuu isän oikealla puolella odottaen sitä päivää. Hänellä on kaikki auktoriteetti, hänellä on kaikki valta, mutta niin kuin hebrealais 2 ja 8 sanoo, että emme vielä näe kaikkea hänen valtansa alle asetetuksi. On tuleva päivä, jolloin se itse valtakunta saapuu, kun valtias itse, kuningasten kuningas Jeesus Kristus, saapuu takaisin. Ja tämä päivä ei ole vielä tapahtunut. En usko, että se on vaan hengellinen realiteetti tällä hetkellä, vaikka totta kai Jumala aina kuningas ja hallitsee, mutta se on tuleva, on tuleva. Ja Jeesus sanoi, puhui tästä useaan kohtaan, mulle ei nyt, mä lopetan tämän tähän, mutta Jeesus puhuu siitä useaan kohtaan ja Raamattu yleensä. Mutta on tuleva valtakunnan tuleminen tulevaisuudessa. Ja miten tämän tulisi vaikuttaa meihin, näin yleensä ihan kiteyttää, että mitä Raamattu opettaa, mutta ennen kaikkea tärkeimpänä, että meidän tulisi siis elää sitten tämän valossa. Meidän tulisi elää uskollisina taivaan kansalaisina tässä ajassa, niin kuin Filippiläiskirje luku 3 ja 20. Meidän yhdyskuntamme on taivaissa ja sieltä me myös odotamme Herraa Jeesusta Kristusta vapahtajaksi, joka on muuttava meidän alennustilamme ruumiin kirkkautensa ruumiin kaltaiseksi sillä voimalla, jolla hän voi myös tehdä kaikki itsellensä alamaiseksi. Ja on tuleva päivä, jolloin kuningas palaa takaisin ja hänen valtakuntansa tullaan asettamaan. Ja hän tulee kirjaimellisesti hallitsemaan Daavidin poikana Jerusalemista halliten tämän maapallon. Ja hänen omansa tulevat hallitsemaan hänen kanssaan. Ja tämä hallintavalta ei tule ikinä loppumaan. Siinä tulee olemaan 1000 vuotta. Tämä milleniumi, niin kuin ilmestyskirja 20 kertoo, minä uskon siihen, että se on tulevaisuutta, uskon premillennialisen näkemykseen, siitä voi kuunnella mun toiset saarnat näin, miksi uskon premillennialismiin. Mutta on siis tuleva tämä valtakunta, jolloin hän tulee hallitsemaan maan päällä ja me tulemme hallitsemaan hänen kanssaan ja se ei ole vielä tapahtunut. Valtakunta on luvattu ja se tulee tapahtumaan ja tässä hetkessä me elämme. Ja muistamme rukoilla, niin kuin Jeesus opetti meitä rukoilemaan Matteus 6 ja 10. Tulkoon sinun valtakuntasi. Tulkoon sinun valtakuntasi. Kyllä se tarkoittaa sitä, että hallitse minun elämässä ja minun päätöksiä. Kyllä se sitäkin tarkoittaa ja pätee, mutta se myös, se on tuleva valtakunta. Tapahtuu, tulkoon se valtakunta. Tule Herra Jeesus Kristus, tule takaisin. Hän on tuleva omalla ajallaan. Jumalan viisassa suunnitelma. Tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä, niin kuin taivaassa. Rukoillaan. Herra, me kiitämme, että sinä olet Jumala. Sinä hallitset yli taivaan ja maan, yli kaiken. Kaikki on sinun hallintavallan alaisuudessa. Silti meillä on ilo odottaa sitä päivää, kun konkreettisesti Herramme Jeesus Kristus on tuleva takaisin. Hän on palaava samalla tavalla, kuin hän nousi ylös taivaaseen. Ja hän on hallitseva. Hän on hallitseva maan päällä. Ja Herra, auta meitä ilolla odottamaan sitä päivää. Ja auta meitä muistamaan rukoilemaan, että Herra, Isä, tulkoon sinun valtakuntasi ja tapahtukoon sinun tahtosi. Maan päällä, niin kuin taivaassa. Auta meitä muistamaan ja elämään näiden totuuksien valossa. Auta meitä ymmärtämään sinun sanasi enemmän ja enemmän. Paljon asioita, jotka ovat vaikeita ja monimutkaisia, emme ole vastauksia kaikkeen, mutta ne asiat, mitkä ovat selviä, auta meitä ilolla vastaanottamaan ja uskomaan ne ja odottamaan tätä tulevaa valtakuntaa. Tätä rukoilen ja pyydän Jeesuksen Kristuksen nimessä. Amen.